Tervetuloa SJK TV:n pariin. Tällä viikolla meillä on luvassa hieman cup-taistelua, sillä puolivälierä FC Lahtea vastaan pelataan pappuaattona. Tervetuloa mukaan. SJK! Meidän kerho! SJK TV:ssä tällä viikolla luvassa käydään läpi hieman cup-muistoja Penninkankaan, päävalmentaja Valakarin sekä Lähitien kanssa. Päävalmentaja Valakari, huomenna tiukka paikka. FC Lahti tulee Suomen cupissa puolivälierässä vastaan. Minkälainen joukkue FC Lahti on? Ketä sieltä on tulossa? Joo, se on tiukka paikka, mutta hieno paikka. Kiva päästä pelaa Suomen kappia. Tietyllä tavalla vähän erillinen kilpailu Veikkausliigasta ja päästään tietyllä tavalla paineettomasti menee siihen. Et se on kappo hieno kilpailu. Lahti, niin kuin monet ennen kauden alkuun povas yhdeksi vahvaksi niin kuin mitallisuosikiksi. Ja todella vahva joukkue, hyvin organisoi. Pelaajat tekee paljon joukkueen eteen hommia. Ja mutta taas, niin kuin mä oon koko ajan sanonut, että se on enemmän mitä me tehdään ja meillä on lääkkeet ja keinot. Ollaan nähty Lahti 2-3 kertaa tänä vuonna ja tiedetään sillä, mutta tulee vahva joukkue, hyvät hyökkäjät, vahvat erikoistilanteet. Ja niin kuin mä sanoin, pelaa ja tekee duunia joukkueen. Suomen kappi kilpailuna SJK on koko ajan painottanut, että arvostavat kilpailua todella paljon ja ihmetellään sitä, minkä takia muut eivät arvosta. Niin minkälaisia muistoja sulla on Suomen Cupista pelaajana sekä valmentajana? Mä uskon, että jokainen joukkue seura, ne arvostaa kuitenkin sen Suomen Cupia. Mutta sit taas, se on aina vähän, sit jos hävitään, niin sit sanotaan, että ei tää niin tärkeä kilpailu. Että meidän keskittyminen on liigassa, että me ollaan vielä mukana, me lyödään kaikki peli huomiseen ja katsotaan, tiedetään, että tulee hyvä tulos. Täytyy sanoa itse pelaajana, niin en ole kovin pitkälle päässyt ikinä Suomen Cupissa. Sama kuin pelasi Englannissa FA Cup, maailman hienoin cup-kilpailu. Siinäkin tuli ekalla tai tokalla kierroksella aina lähtö sillä lailla. Ja nyt sanotaan, että nyt ollaan tehty jo historiaa, että ollaan näin pitkällä mukana. Ja totta kai näistä cup-peleistä oppii. Nämä on erilaisia pelejä. Tämä on one-off-tapahtuma sillä lailla, että siinä itse ottelutapahtumassa, yhdessä ottelutapahtumassa voi tapahtua paljon asioita. Ja kun pelataan vaan voitosta, niin siinä on erilaisia lähestymiskeinoja siihen peliin. Et hyvä esimerkki oli meidän IFK-peli viime kierroksella. Jouduttiin 120 minuuttia täysillä tehdä hommia, että päästiin läpi siitä. Ja se on se cupin hienous, että voit kohdata kenet vaan eri sarjatasojen ja sitten kuitenkin yhdessä ottelussa tulos voi olla mikä tahansa. Että hieno kilpailu. No missä kunnossa huomiseen matsiin joukkue SJK lähtee? Niin kuin aina, täydessä iskussa. Totta kai kausi alkanut, pikkukolhu alkaa tulla ja kaikki sillä lailla, mutta tämä on sillä lailla paljon kivempaa, että pelataan kilpailullisia pelejä, niin nämä pelit vievät meitä eteenpäin joukkoina. Me koko ajan tiedetään, mitä meidän täytyy tehdä. Okei, tuossa on vielä paljon kehitettävää, niillä tehdään, niitä hommia päivittäin tehdään treenikentällä videopalavereissa. Nämä asiat toimii hyvin, voidaanko vahvistaa niitä vielä, niiden eteen tehdään asioita sillä lailla. Siksi tämä on niin tärkeää, että tämä kausi on alkanut ja päästään pelaamaan näitä pelejä, mitkä merkkaa. Viimeisenä vielä, mutta ei missään nimessä vähäisempänä, tulosveikkaus huomisesta ottelusta. Ei. Mä oon huono mikä vedonvetäjä tai mikä tää on sillä lailla. Mä tiedän, tulos on hyvä ja me ollaan tehty asiat ja me saadaan se tulos, mikä me ansaitaan. Ja siihen mä en usko sattumaan, mä en usko tommoseen, että tällä omalla meidän työllä niin me saadaan se tulos, mikä me ansaitaan. Ja sit jos luet vähän rivien välistä, niin tulos on hyvä. Kiitos ja tsemppiä huomiseen. Meidän kerho. Laitapelaaja Teemu Penninkangas, huomenna tulossa Suomen Cupin puolivälierä FC Lahtea vastaan. Minkälaisia kokemuksia sulla on Cupista yleensä? No oikeastaan tulee heti ensimmäisenä mieleen Suomen Cupista. Silloin olisiko 3 kautta takaperin pelattiin Jaroa vastaan täällä kotona. Missähän vaiheessa olisi ollut sitten? Viidennin kierroksen ottelu, joo. Silloin onnistui itse siinä tasoittamaan lopussa ja meni jatkoon ja hävittiin kyllä vielä se peli, mutta se tulee ainakin ensimmäisenä Suomen Cupista mieleen. Muuten tosi kyllä niin kuin sellainen jännittävä ja mielenkiintoinen niin kuin ja tärkeä juttu tuo meille toi Suomen Cup, että saa nähdä. Tosiaan FC Lahti tulossa vastaan. Minkälaisena joukkueena sä koet FC Lahden? No mun täytyy sanoa, että mä en oikein paljon siitä niin kuin sillä tavalla tiedä, että en ole pelannut FC Lahteen vastaan. Ja
ei oikeastaan muuta tiedä, kun että muutama hyvä pelaaja siellä kyllä on. Ja tosi vaarallinen joukko ja varmasti tulee olla tällä kaudella Veikkausliigassa kärkipäässä. Että... Mikä on tällä hetkellä sun henkilökohtainen kondis? No, tosi hyvä, että jos vaan komennus käy kentällä, niin kyllä ainakin itestä tuntuu, että on sellainen isku päällä. Että ainakin itestä tuntuu tosi hyvältä tällä hetkellä. Ja vielä lopuksi Penninkankaan tulosarvio huomisesta matsista. 2-0 asioita. Meidän kerho! Puolustaja Matti Lähitie, Suomen Cupin puolivälierässä FC Lahti tulossa vastaan ja sulla on hieman kokemusta Lahdessa pelaamisesta. Minkälainen kaupunki se on jalkapallokaupunkina ja minkälainen joukkue on FC Lahti? No, tuntuu, että se on futiskaupunki, vaikka aina puhutaan, että on hiihtokaupunki. Näin, mutta kyllä musta se on futiskaupunki ja paljon hyviä pelaajia lähtenyt maailmalle sieltä. Ja hyvät junioriseurat, Kuusysi ja Reipas, jotka tekee hyvää juniorityötä. Että hyvä futiskaupunki ja tietenkin itselle tosiaan niin Lahti taustasena niin erityinen matsi huomenna ja toivotaan, että mennään sitä itse jatkoon. No, minkälainen on puolustaja Matti Lähitien paras cup-muisto? Paras cup-muisto? No ihan finaaliin asti en ole ikinä päässyt, mutta pitää ehkä tuolta JJK:n ajoilta pudotettiin pari liigajengiä ja siellä oli silloin vähän samanlainen futishuuma pitää nyt Seinäjoella, niin ehkä ne on jäänyt parhaimpana mieleen. Minkälainen on pelikunto tällä hetkellä? Oletko kondiksessa? Joo, on. Mainiota. Onko tietoa vielä, että pelaatko koko pass? Ei ole vielä tietoa, että saa nähdä, mutta nähdään varmaan huomenna. Vielä loppuun tulosarvio huomisesta matsista. Laitetaan vaatimattomasti 3-0. Kiitos. SJK FC Lahti, Suomen Cupin puolivälierä. Joppilavuoren Tekonurmella vappuaattona kello 18. Portit aukeaa kello 16.30 ja olutteltoissa on halpaa juotavaa ensimmäisen tunnin. Ennakkolippuja myynnissä netticket.fi ja muut ennakkolipun myyntipaikat löytyy SJK:n nettisivuilta. Tulkaa kaikki katsomaan, kun SJK menee välieriin. Mitäs sä täällä nyt jo teet? Tuleeko kaikki sieltä perässä? Tulee kaikki sieltä perässä.